Tervehdys. Vaikka takatalvi vielä kerran meitä koettelee, niin näyttää siltä, että kansakunta saattaisi sittenkin selvitä tästä viikosta, kun SAK päätti, että se ei ainakaan toistaiseksi pane pystyyn uusia lakkoja, vaan keskustelee mieluummin, ja hallituskin päätyi pahoittelemaan sitä, että se joutui kehysriihessä tekemään leikkauksia. Nythän tässä sitten mediassa ja varsinkin sosiaalisessa mediassa on aikamoisia tulkintoja nähty. Yhdestäkin lehdestä saimme lukea, että ruokakaupassa asioiminen kallistuu. No niinhän se tietysti on, jos hakee sieltä pelkästään namuja ja limua, mutta totuushan on, että itse ruoan arvonlisäveroon ei kosketa. Sinänsä näitä arvonlisäveroeksperttejä on ilmaantunut vähän joka tuutista, mutta kuka vielä muistaa arvonlisäveron muinaisen esi-isän liikevaihtoveron, joka otettiin käyttöön vuonna 1941 sen vuoksi, että sodan vuoksi tullimaksut tai tullimaksujen tuotto oli romahtanut. No, liikevaihtovero oli tuolloin 10% ja arvonlisävero tuli käyttöön vuonna 1994, kun Suomi valmistautui liittymään Euroopan unioniin ja ALV oli tuolloin 22. Turun tunnin juna näyttää ainakin toistaiseksi selviytyneen leikkauksista ja hyvä niin, koska kun viimeksi asiaa katsoin tai katsoin sitä vaikka nyt, niin jos yrittää ostaa junalipun Helsingistä Turkuun, niin sieltä löytyy semmoinen 3 tunnin juna, joka menee Toijalan kautta, joten armahtakaa me nyt tässä hiukan turkulaisia. Ja jos jotakin kompromissia tähän tarvitaan, niin miten olisi tunnin junan sijaan tonnin juna? No, Yhdysvalloissa näyttää siltä, että kun presidentinvaaleihin on tänään aikaa tasan 200 päivää, niin edustajainhuone pääsee vihdoin huomenna äänestämään Ukrainan tukipaketista, jonka senaatti omalta osaltaan hyväksyi jo 2 kuukautta sitten. Näyttää siltä, että Amerikoissa ei nyt oikein enää mitään tapahdu ilman, että se liittyisi jollain tavalla presidentinvaaleihin. On tietysti täysin amerikkalaisten oma asia, miten haluavat asiansa järjestää, mutta ihan pienenä vinkkinä, kannattaisiko kysyä jostakin sellaista maasta, jossa presidenttikausi kestää vaikkapa 6 vuotta, että auttaisiko se pikkusen asioiden hoitamisessa, jos koko ajan ei tarvitsisi käydä edellisten vaalien jälkipyykkiä tai saman tien valmistautua jo seuraaviin. Päivän kysymys on tietysti, onko Itä-Saksan tie meidänkin tiemme, sillä muistattehan, kun muinoin itäisessä Saksassa jääkiekkomestaruuden ratkaisivat vuodesta toiseen keskenään Dynamo Berliin ja Dynamo Weisswasser. No, nythän siellä on Berliini taas finaaleissa nykyisin nimellä Eisbären eli jääkarhut, mutta mitä pitäisi ajatella siitä, että Suomessa ollaan menossa vähän samaan meininkiin kuin taas toistamiseen. Jääkiekkofinaaleissa ottavat yhteen Tampereen Tappara ja Lahden Pelicans. Leben ist Leben.